No oikein hyvää iltaa vaan kaikille. Mites täällä Gran Canaria vaan mennyt? Hyvin! Hienoa. Teet on aika mukavasti täällä paikalla ja mä nyt pääsin ensimmäistä kertaa sitten tänne Kanarian saarelle itse. En ole ikinä ennen käynyt ja aivan lumoava paikka, täytyy sanoa. Eikä me lähdetä totuttuun tuttuun tapaan tangomusiikilla liikkeelle ja hurvio. Kiitoksia.